Moikka! Mä oon Juliana, joogaopettaja, äiti ja hyvinvointiyrittäjä. Minua on aina kiinnostunut Ayurveda ja on jonkin verran sitä opiskellut itsekseen, lueskellut ja sen verran mitä osannut on jakanut eteenpäin mun oppilaille. Mutta tänä keväänä päätin mennä pikkasen syvemmälle, sillä hyvä ystäväni Justin Cederberg Prasadista houkutteli minut mukaan hänen kehittämälleen online-kurssille. Hän on kehittänyt loistavan kurssikokonaisuuden, joka käsittää tätä Ayurvedaa täällä meidän pohjoisella maapallopuoliskolla. Hän on jakanut tämän kurssin 4 osaan ja yksi osa on ikään kuin 1 vuoden aika, 3 kuukautta. Siellä sitten pohditaan Ayurvedan näkökulmasta ruokia, mitä kannattaa syödä, elämäntapaa, mitä kannattaa tehdä, miten kannattaa elää, mitä yrttejä kannattaa poimia ja myöskin sai toimivia kivoja reseptejä ja keinoja voidakseen paremmin. Jos siis sinua on kiinnostunut Ayurveda jo pidemmän aikaa, mutta et oikein ole tiennyt, miten saat kosketusta siihen, niin tämä on loistava kurssi sinulle. Voit osallistua vain yhteen osioon tai koko kokonaisuuteen, joka kestää 12 kuukautta. Lopuksi saat myös sertifikaatin, joka oikeuttaa sinut jakaa tätä Ayurveda-tietoutta eteenpäin, eli voit opettaa jotakin sinun oppilaille tai läheisille. Jos tuntuu siltä, että tämä kolahti, niin ei muuta kuin Ayurveda-kurssille. Linkki löytyy alla.